Virtuaalisia valuuttoja on syntynyt satoja viime vuosina, niistä tunnetuin on Bitcoin. Yksi uusimmista virtuaalivaluutoista, OneCoin, houkuttelee tavallisia ihmisiä, mutta arvonnoususta ei kuitenkaan ole takeita. Virtuaalivaluutta Bitcoinin vanavedessä on tullut arviolta satoja uusia yrittäjiä. Yhden uuden virtuaalivaluutan OneCoinin taival alkoi tammikuussa. 3 viikon ikäinen OneCoin herättää nyt virtuaalirahoista eniten keskustelua. OneCoinin perustaja ja omistaja, bulgarialainen Ruzhaikna Tova, kävi Helsingissä markkinoimassa valuuttaansa. We want to make a coin for the people and not a coin for the high-tech people. And I have not seen cryptocurrency being marketed properly by business people. OneCoinin tapauksessa itse virtuaaliraha on ainakin alkuun toissijainen seikka. Asiakkaille myydään OneCoinien sijaan jopa tuhansien eurojen koulutuspaketteja, muun muassa virtuaalivaluutta sijoittamisesta. I believe that people should know what they do and how they use it instead of just buying something that they will never make it work. Kyse on verkostomarkkinoinnista, jossa kouluttautumisesta ja uusien jäsenten rekrytoinnista saa epäsuorasti uutta virtuaalivaluuttaa. OneCoinin perustaja itse puolustaa tuotetta. Whatever people do not understand, of course they tend to criticize. There's also competition offside, of course. I cannot guarantee, but I'm extremely optimistic. Yhtiön mukaan OneCoinilla on yli 70 000 jäsentä ja suomalaisia näistä on yli 2500.